Samaan aikaan sitten vuonna 2001 sinä, Oskari, googletit internetistä tätä sanaparia Opus Dei. Joo. Miten sinä niin kävi, että sitten tämmöinen libertaristinen, poliittinen, materialistinen nuori kiinnostuikin perinteisestä kristinuskosta? No, tosiaan mä luin hyvin paljon silloin ja sitten kiinnostuin niin kuin joidenkin juttujen kautta sitten tämmöisestä niin kuin, kristinuskosta ja erityisesti mun jotenkin ihan vaikea sanoa miksi, mutta katolisen kirkon filosofinen traditio oli sellainen, joka niin kuin todella niin kuin nappasi mut. Et mä olin niin kuin, wow, että täällä on jotain niin kuin hyvin erityistä, jotain tosi paljon syvällisempää ja niin kuin todempaa kuin mitä tässä meidän niin kuin nykyajattelussa tuppaa olemaan. Ja mä rupesin sitten niin kuin systemaattisemmin tutkimaan, että mitä tämä kristinusko sitten oikeastaan on. Siis tosiasia on se, että mä en tiennyt mitään. Mä en tiennyt yhtään mitään kristinuskosta. Mä olin ihan totaalinen pakana ja sitten täysin niin kuin sillä, että en mä ollut koskaan missään uskonnon tunnilla ollut. Mä en ollut koskaan luterilaisen kirkon jäsen. Eli siis mä olin täysin niin kuin tabula rasa siinä mielessä. Ja siinä kävi niin, että sitten mä luin niin kuin pari kirjaa ihan yleisesti niin kuin uskonnoista ja sitten kristinuskosta erityisesti. Ja sitten mä sen päätin sille, että no, jos nyt siellä mitään totuutta on siellä kristinuskossa, niin sen täytyy olla tuossa katolisessa kirkossa. Mutta saisitko kertoa, että mikä nimenomaan siinä katolisessa kirkossa sitten vetosi? Mitkä asiat ne oli? Yksi asia selvästi oli niin kuin arvomaailma, perhekeskeiset arvot ja ennen kaikkea itse asiassa perhekeskeiset arvot. Joo. Että mä oon hyvin niin kuin lapsirakas ihminen ja sillä tavalla koin, että tässä on jotain oikeasti arvokasta, joka meiltä on nyt vähän hukassa. Ihana elämän paradoksia, että se oli tämä perhekeskeinen arvomaailma ja sä haaveilit suuresta perheestä ja sä päädyit sen kautta selipahtiin. Elämä on sellaista. Niin. Kyllä. Ongelma oli, että oikeastaan mä en tiedä, mitä se tarkoittaa, mä en tiedä, miten tullaan katolaiseksi, ja mä en tuntenut ketään katolaista. Oli vähän niin kuin, mistä se lähtee liikkeelle. Ja sitten mä luin jotain internetistä tästä opusteista, ja mä heti kiinnostuin, että mikä tämä tämmöinen on. Ja pistin sen Googleen ja löysin ja kotisivut ja otin yhteyttä niiden tämmöisen meidän keskukseen Helsingissä. Ja sovin, että mä voisin tulla se ja se päivä, oliko se nyt just joulun jälkeen silloin 5 vuotta sitten. Ja sitten mä, silloin lähtiessä oli vähän silleen, että mikähän tämä nyt oikein on tämmöinen Opus Deiin keskus. Ja mun niin kuin ensimmäinen mielikuva oli silleen, että varmaan joku tämmöinen niin puolueen päämaja tai joku tämmöinen, siellä on toimistoja ja joku kokoushuone ja ties mitä. Ja siis en mä tiedä, mitä se voi olla. Sitten mä saavuin sinne, niin kuin se oli siinä Fredalla semmoinen vaan niin kuin normaali kerrostalorappu, menin sisään, ylös ja sitten tulin sisään täysin tavalliseen asuntoon. Mitä ihmettä tämä on? Ja tosi kaunis olohuone, hyvin laitettu, kaikki tosi hienosti ja mukavasti ja viihtyisä ja kappeli, joka oli niin kaunis. Ja sitten ennen kaikkea ne ihmiset, jotka oli niin kuin lämpimiä, luonnollisia, miellyttäviä ja iloisia, että niin kuin se oli semmoinen, että niin kuin, nyt mä oon jotenkin tullut oikeaan paikkaan. Että mä tiesin heti siellä, että tällä tulee olemaan jotain suurta merkitystä mun elämässä. No sut kastettiin. Joo, sitten mä sain niin kuin yhdeltä opusten jäseneltä tavallaan niin kuin esitelmiä katolisesta uskosta ja sitten pikkuhiljaa sitten mä niin kuin todella päätin, että mä tuun todella katolaiseksi ja mä rakastin niitä esitelmiä. Ne oli niin mielenkiintoisia ja semmoisia niin kuin relevantteja ihmisen elämän kannalta ja toisaalta niin kuin käsiteltiin kaikkia näitä elämän ja kuoleman suuria kysymyksiä ja että se oli tosi fantastista. Ja sitten vajaan vuoden kuluttua siitä lokakuussa 2002 mut kastettiin ja tulin katolisen kirkon jäseneksi ja siitä sitten lähti vielä paremmin. Niin, oliko se siis jonkinlainen tämmöinen kotiinpaluu? Voi sanoa näin kyllä. Miten toi kotiinpaluu sitten Oskarissa näkyi? Silloin mä rupesin huomaamaan tämän tunne-elämän herkistymisen, eli kun puhuttiin, että
tämä, joka kutsui itseään jo varhain, että hän on Beanie Mies. Eikä tosiaan itkenyt helposti, kun ne pojat tappeli keskenään, niin Oskari voitti tappelut aina. Se ei ollut siis väkivaltainen eikä sillä lailla, mutta se voitti ne. Ja sitten kun se rupesi käymään siinä opusteissa, niin jotenkin pikkuhiljaa rupesi tapahtuu se, että me keskustellaan, niin tämä tämmöinen kyynelten nouseminen, mikä tässäkin ohjelman aikana on tapahtunut, niin se muutos rupesi tulee silleen, että tunne elämässä tapahtui jotain herkistymistä, avautumista. Et sua ei pelottanut, että mihin ihmeeseen poika oikein on sekaantunut? Mua ei kyllä missään vaiheessa pelottanut, mutta mä en ole kyllä ollenkaan ollut sen tyyppinen, että mä olisin jotenkin rakentanut jotain odotuksia, että mitä minun jälkeläisistäni pitäisi tulla, koska mä itse olin kuitenkin silloin aluksi nuoressa aikuisuudessa niin kuin kuljin omia haparointeja niin, ja toisten odotuksia ja omaa etsimistä, niin mulle koskaan ei tullut sellaista tunnetta, että mikä mä oon sanomaan, että toi tie olisi väärä. Miten mä voisin tietää, että se olisi väärä. Intuitiivisesti mun on ollut, mä luulen, että mun on ollut kaikkein helpoin tajuta. Siis jos tarkoitan niin kuin meidän tuttava piiriä, sukulaisia, ystäviä, niin mä en ole kokenut sen mitään järkyttävää koko aikana. En piikkivöissä, en missään niin kuin tämmöisessä, mitä puhutaan. Oskari, jolla oli niin terve suhde väkivaltaan, niin mä en ymmärsi, että tällä ei ole tekemistä sen kanssa. Tämä on, aivan. Sä selitit aivan ihan hyvin tästä kuolettumisesta, että se on itse kuria ja se oli sulle luontaista. No Oskari, tosiaan kävi niin, että sä suunnittelit tulevaisuutta perhekeskeisenä suurperheen isänä, mutta oliko se Jumala, joka päätti toisin? Voi sanoa näin kyllä, että Jumalalla oli toisenlaisia suunnitelmia, että mulla nyt oli tämmöisiä niin kuin, sanotaan niin, että mä oon hyvin niin kuin lapsirakas ihminen ollut aina ja huomasin sen niin kuin sitten meidän Juuson kautta hyvin vahvasti, kun olin sit joskus mukana hänen niin kuin koulun toiminnassa joskus sijaisena ja semmoista ja armeijasta tultua sä olit siellä. Kyllä olin sivarina siellä. Vuoden. Loistava vuosi, parhaita vuosia täytyy sanoa koko elämässä. Niin, niin paljon opin lasten kanssa olemisesta. Ja mun suhtautuminen, niin kuin, sanotaan niin, että mun suhtautuminen naisiin oli hyvin vahvasti sellainen, että olisi tosi kiva löytää joku niin kuin hyvä, niin kuin älykäs ja kypsä ihminen, jonka kanssa voisi perustaa perheen. Mutta sitten tuli omassa niin kuin rukouselämässä asioita, jotka huomasin, että itse asiassa mä en ole varma, onko toi se, mitä multa odotetaan. Sitä ei ole helppo sen niin kuin konkreettisemmin selittää, että miten se on mahdollista, että on jotain kommunikaatiota Jumalan kanssa, mutta mä uskon siihen, että se on mahdollisesta ihan mahdollista päivittäisellä tasolla. Niin, Jumala ilmoitti sinulle, että sinun pitää sitoutua selibaattiin. Jumala ei ilmoittanut sitä sinänsä, mutta se antoi mun ymmärtää hyvin selvästi niin, että ei jäänyt mitään epäilyksiä, että mulla on kutsumus seurata tätä Opus Dei numerarin jäsenen tietä. No miten sitten hyväksyä tuommoinen selibaatin vaatimus? Sä oot kuitenkin aktiivinen nuori mies, jolla on kaikki elämä edessä. Siis nehän ei mitenkään ristiriidassa keskenään suinkaan. Että on totta, että siihen riittyi vaikeita valintoja ennen kaikkea sen sitoutumisen kautta ja mullahan oli sitten hyvin vahva se tietoisuus siitä, että mä en lähde kokeilemaan tällaisia asioita. Että jos mä valitsen ton ja sanon kyllä tavallaan tuohon kutsuun, niin mä teen sen tosissani. Ja sen vuoksi sitten kävi jopa niin, että mä odotin hyvin pitkään. No siis ainakin sisäisesti se tuntui tosi pitkältä, runsas puoli vuotta tai näin. Että ennen kuin sitten lopullisen valinnan tein. Ja koko sen ajan olin täysin varma, että tämä on se oikea tie. Mä en ole vaan valmis siihen, mutta mä tiedän, että tämä on se oikea tie.